Tässä videossa pakkaan 2 erilaista rinkkaa viikon vaellukselle. Toinen rinkka on tämmöinen isohko 75-litrainen Rossna rinkka. Ja toinen rinkka on puolestaan ultrakevyt 55-litrainen rinkka. Myös tämän sisälle tulee viikon välineet, mutta kevennettynä. Näillä kummallakin rinkalla tekee suunnilleen saman asian, mutta toinen rinkka tulee olemaan huomattavasti kevyempi kuin toinen. Katsotaan, miten iso painoero näiden välille saadaan. Painon lisäksi mä myöskin vertailen vähän niitä tavaroita, mitä näiden rinkkojen sisälle tulee. Mistä kaikesta joutuu tinkimään vai joutuuko itse asiassa mistään, kun rinkan painoa keventää merkittävästi. Rinkan keventämisen on oikeastaan 2 hyvää syytä. Ensimmäinen on se, että yksinkertaisesti haluaa kulkea kevyemmin. Kevyemmän rinkan kanssa pääsee pidemmälle ja nopeammin kuin raskaamman rinkan kanssa. Sen lisäksi energiaa jää myös muuhun toimintaan, kuten esimerkiksi marjastamiseen tai kalastamiseen, tai mitä kukakin nyt erämaassa haluaa tehdä. Toinen syy keventää rinkkaa, ja tämä on itse asiassa se syy, minkä takia itse kevennän rinkkaa, on se, että retkeilyveneiden painosta säästämällä mukana voi ottaa muuta tavaraa. Eli minä kevennän rinkkaa sen takia, jotta saisin mukaan paremman kameran, enemmän kalastusvälineitä, ehkä jopa backraftin ja melan. Ilman rinkan keventämistä tämä ei onnistuisi järkevästi. Terveydelliset hyödyt ovat myös merkittäviä. Kevyemmän rinkan kanssa kantamisessa tulee vähemmän rasitusvammoja. Kun liikutaan kevyemmän rinkan kanssa, ollaan yleensä niin sanotusti paremmassa hapessa, joten myös onnettomuuksia, kuten nilkan nyrjähdyksiä, tapahtuu vähemmän. Kevyt retkeilyssä on toki myös huonoja puolia. Jossain vaiheessa keveyden kääntöpuolena tulee välineiden kestävyys. Jos tavarat ovat liian ohuista ja keveistä materiaalista tehty, ne eivät välttämättä kestä kaikkea sitä rasitusta, mitä erämaassa tulee vastaan. Vihdoinkin perillä. Myös retkeilyn mukavuus ja mielekkyys on tärkeää. Retkeily ei ole välttämättä mukavaa, jos kaikki välineet ovat mahdollisimman pieniä, ohuita tai keveitä. Kannattaa myös muistaa, että erämaassa ollaan lomalla ja sinne mennään viihtymään. Mutta aloitetaan tämä painon säästäminen rinkasta. Tämmöinen 75-litrainen rinkka on tosi kätevä tai hyvän kokoinen. Sinne saa yli viikonkin tavarat ja saa mukaan ylimääräistä, jos niin haluaa. Kevyt retkeilijä ei kuitenkaan tarvitse ihan noin isoa rinkkaa, koska kaikki tavarat on vähän pienempiä ja kevyempiä, niin ne pitäisi mahtua ihan hyvin tämmöiseen 55-litraiseen rinkkaan. Suurin ero, mikä näissä on, niin on käyttömukavuudessa. Tämä pienempi rinkka on käytännössä pelkkä yksi pussi. Tämän kanssa on pikkasen hankalampi elää tuolla erämaassa, kun ei ole mitään taskuja tai muita, mihin tavaroita saa järjestettyä. Toinen ero on sitten kestävyydessä. Tämä on todella ohkaisesta kankaasta tehty. Kaikesta on säästetty painoa. Kaikki soljet on tosi pieniä ja hintelän olosia. Tämä ei tule kestämään samanlaista käyttöä kuin tuo isompi rinkka. Tuota isompaa rinkkaa pystyy väärin käyttämäänkin, rahamaan vähän kivikossa ja muuta. Se todennäköisesti ei silti hajoa, mutta tämän kanssa ei kannata ihan sillä tavalla käyttäytyä. Painoeroa meille tulee aika paljon. Tämä rinkka painaa 2 kilo 980 grammaa ja tämä painaa 1,60 grammaa. Eli painoeroa tälle tulee 1 kilo 920 grammaa. Eli tämä valinta pelkästään säästö painoa jo melkein 2 kiloa. Teltan painosta pystyy myös säästämään paljon. Tässä mulla on 2 erilaista telttaa. Tuohon isompaan rinkkaan mä laitan 3 hengen tunneliteltan, joka on 4 vuoden ajan käyttöön suunniteltu. Tässä on sen ulkokankaat ja tässä sisäkankaat. Tämä painaa 3 kiloa 550 grammaa. Pienempään rinkkaan mä laitan saman teltan kevyt version. Tämä painaa 2 kiloa 250 grammaa. Tämäkin on aika iso pötkylä. Katsotaan, miten se mahtuu tonne rinkkaan. Kevyempiäkin telttoja on toki olemassa, mutta tässä mä haluaisin käyttää telttoja, jotka on samankokoisia. Painosäästö tulee siis pelkästään materiaaleista. Tilaa niissä on kummassakin saman verran. Suurin ero teltoissa on kangasmateriaali. 4 vuoden ajan teltassa on paksummat kankaat ja se on luonnollisesti kestävämpi kuin ohuemmasta materiaalista tehty teltta. Tämän kevyemmän teltan kanssa joutuu olemaan hieman varovaisempi. Etenkin teltan pohjakankaan käsittelyssä kannattaa käyttää harkintaa. Teltan pohjakangas joutuu kaikkein kovimmalle rasitukselle ja siihen saattaa tulla helposti reikiä. Silti myös tätä kevyttä telttaa pystyy käyttämään ilman erillistä footprinttiä,
jos valitsee telttapaikan huolella. Teltan valinta säästi meillä tällä kertaa 1,3 kiloa painoa. Makuupussi voi olla äkkiseltään vähän hankalampi tapaus, mutta myös makuupussin valinnassa pystyy säästämään painoa. Tuon isompaan rinkkaan mä laitan tämmöisen noin kilon painavan untuvan makuupussin. Tämä painaa 1 kilon ja 42 grammaa. Pienempään rinkkaan laitan kesämakuupussin, joka painaa 473 grammaa. Huomattavasti pienempi ja kevyempi. Näiden limitarvossa on aika iso ero. Tällä valmistaja lupaa, että pystyy nukkumaan -9 asteen pakkasessa, ja tällä valmistaja lupaa, että pystyy nukkumaan +1 asteessa. Mutta tämän pienemmänkin makuupussin lämpöarvoa pystyy hieman venyttämään, kun käyttää makuupussin kanssa mukaan tulevaa untuvaa takkia. Ihan yhtä lämmin se ei kuitenkaan ole kuin tuo isompi makuupussi. Tässä tapauksessa kevytretkeilijä joutuu vähän katsomaan sääennustuksia ja miettimään, mitä lisävatetta tarvitsee, jotta makuupussissa pystyy nukkumaan hyvät yöunet. Näiden kahden makuupussin painoeroksi tuli 469 grammaa. Sitten makuualustat. Isompaan rinkkaan mä laitan tämmöisen 198 senttiä pitkän makuualustan, joka 64 senttiä leveä, ja sitten se on 5 senttiä paksu, ilmatäytteinen alusta. Tämä on mun kokoiselle ihmiselle erittäin hyvä vaihtoehto. Sen alle tulee sitten solumuovinen alusta. Kevytretkeilijän rinkkaan mä laitan puolestaan makuualustan, joka on 119 senttiä pitkä ja 51 senttiä leveä ja 2,5 senttiä paksu. Ja sen alle tulee myös tämä sama solumuovinen alusta. Isompi makuualusta painaa 906 grammaa ja pienempi 376 grammaa. Tämän valinnan painonsäästöksi tuli 530 grammaa. Tämän kevytretkipaketin kanssa joutuu olemaan tarkempi nukkuma-asennosta. Pienemmän makuualustan kapean leveyden takia hyvän nukkuma-asennon löytämiseen saattaa mennä hetki. Kevyempi makuualusta on myös melkein puolet uhoimpi, joten myös mukavuudesta tulee pataan paksummalle versiolle. Tarkkaavainen katselija varmaan huomasi, että 119 senttiä pitkä alusta on myös aika lyhyt kokoiselle ihmiselle. Tällä pärjää kuitenkin yllättävän hyvin, kun alustan päälle tulevat kaikkein tärkeimmät ruumiinosat. Kevytretkeinen alustavalinta ei ole myöskään paras kylmällä kelillä, mutta sillä pärjää vielä lähellä nollakelejäkin. Keittiövälineet painavat jonkun verran ja vievät myös paljon tilaa. Isompaan rinkkaan mä laitan tämmöisen omasta mielestäni järkevän setin. Tässä on 1 kattila ja paistinpannu. Tätä mä oon keventänyt jo sen verran, että mä oon ottanut tästä setistä toisen kattilan pois ja sitten täällä on titaaninen kaasukeitin. Sitten on tietysti kaasua ja ruokailuvälineitä, juomapullo, kuksa kahvia varten ja lautanen. Ja sitten on vielä pieni kahvipannu, jos haluaa tehdä nuotiolla kahvit. Tämä on siitä järkevä setti, että tässä voi tehdä perunamuusin ja tässä sille esimerkiksi jauhelihan kastikkeen. Kahvit voi keittää pesemättä näitä muita astioita. Tämä setti painaa 2 kiloa 120 grammaa. Kevyt retkeilijä tekee saman tällaisella setillä, joka painaa 671 grammaa. Tässä on titaanikattila, jota käytetään nuotion kanssa. Ja täällä on sille pieni tommonen risukeitin, jos haluaa käyttää risukeittimen kanssa. Pieni kaasukeitin ja kaasupullo on varalta, jos säät sattuu olla tosi huonoja tai muuten vaan haluaa tehdä ruoan nopeammin. Mahdolliset kalanpaistot tehdään haasterilla. Kevyt retkeilijä ei tarvitse mukia, koska on olemassa jo juomapullo. Kahvi voi juoda suoraan tuosta titaanikattilasta. Titaani ei johda samalla tavalla lämpöä kuin alumiini, joten se ei ole ihan niin paska idea kuin aluksi kuulostaa. Lautasta ei tarvitse, koska kevytretkeilijä syö suoraan kattilasta, eikä kauhaakaan tarvitse, koska tätä lusikkaa voi käyttää sitten ruoan sekoittamiseen. Suurin ero näissä seteissä on käyttömukavuudessa. Kevytretkeilijä joutuu pesemään astioita useammin, esimerkiksi jos haluaa keittää kahviveden puhtaassa kattilassa. Nuotion kanssa pelatessa joutuu sietämään myös nokea, mikä on ärsyttävää. Myös mahdolliset vetsäpalavaroitukset joutuu ottamaan huomioon.
Kummallakin setillä tekee suunnilleen samat ruoat, mutta tällä setillä ei pysty paistamaan lettuja. Kakkujen ja semmoisen teko kyllä onnistuu tuossa titanikattilassakin. Näiden kahden setin painoarvoksi tulee 1449 grammaa. Vaatteet voivat olla hieman haastavampi painonsäästökohde, mutta myös sieltä löytyy asioita, joita pystyy trimmaamaan. Tässä esimerkissä mä laitan kumpaankin rinkkaan saman määrän tiettyjä vaatteita. Täältä löytyy muutama teepaita, sukkia, pikkuhousuja ja yksi pitkä merinovilainen alusvaatekerta. Ne on tämmöisessä vedenpitävässä pussissa. Tämmöisen mä yleensä laitan myöskin makuupussin. Näiden lisäksi tarvitaan muitakin vaatteita. Painavampaan rinkkaan tulee merinovilainen huppari. Se painaa 809 grammaa. Kevyempään tulee untuva takki, joka painaa 227 grammaa, mutta on lämpimämpi kuin merinovilla huppari. Untuva takki menee myös huomattavasti pienempään tilaan. Näiden painoero on 522 grammaa. Retkellä tarvitaan myös vedenpitävä takki ja housut. Isompaan rinkkaan laitan Gore-Tex-takin ja housun. Nämä painavat yhteensä 1106 grammaa. Pienempään rinkkaan otan mukaan kevyemmät versiot näistä. Nämä Backlite-versiot painavat yhteensä 415 grammaa. Painoero näissä on 691 grammaa. Suurin tappio näissä tulee kestävyydessä. Gore-Tex Lite-vaatteet eivät ole kovinkaan vahvoja. Ne eivät kestä risukossa istumista tai muuta sellaista. Niitä käytetään vain sateella, kun on pakko. Tässä videossa mä en säästä painoa päälle tulevista vaatteista, mutta myös niiden painoa kannattaa tarkastella, varsinkin sen jälkeen kun on keventänyt tuota rinkkaa. Esimerkiksi kengät ja takit voivat olla aika painavia ja niistä saa grammoja pois aika paljonkin, jos haluaa. Rinkan painoa voi hioa monessa muussakin välineessä. Tässä on muutamia esimerkkejä. Hammastahnan ei tarvitse olla iso, vaan tämä pienikin tahna riittää muutamalle reissulle. Tämä isompi tahnanraato painaa 59 grammaa ja pienempi 29 grammaa. Grammoina ero ei ole iso, mutta prosenteissa merkittävä. Tällainen iso puukko painaa 291 grammaa. Keskikokoinen puukkokin painaa 169 grammaa ja sitten pienin näistä 81 grammaa. Karttalaukkua ei tarvitse ollenkaan. Kartan voi laittaa 8 grammaa painavaan minigrip-pussiin. Myös muista pakkauspusseista voi säästää. Mitä enemmän erilaisia pusseja on mukana, sen enemmän tulee painoa rinkkaan. Taukokenkinä olevat Crocsit painavat 294 grammaa. Kevyempiäkin vaihtoehtoja varmasti löytyy. Erilaisista asioista trimmaamalla painoa säästyy pikkuhiljaa huomattavia määriä. Ruoan painosta on pikkasen vaikeampi säästää, varsinkin jos pyritään säästämään jonkun toisen puolesta. Mutta myös ruoan painosta pystyy säästämään, jos mukaan ottaa pelkästään kuivattua ruokia. Jonkun verran voi laskea myöskin senkin varaan, että luonnosta löytyy marjoja ja sieniä, joita voi käyttää ruoan teossa. Myös jos kalastaa, niin sitten saa kalaruokaa, mutta toki ne kalastusvälineetkin painavat jonkun verran. Itse mä ajattelisin, että vaellukselle kannattaa ottaa ruokaa semmoinen 700-900 grammaa per päivää kohti. Kaivelin tuossa vanhoja varastoja ja löysin sieltä 4 kiloa erilaisia retkiruokia. Täältä löytyy pikkasen kuivattua kanaa ja sitten tuommoisia valmisruokia ja erilaisia pastoja. Mä pakkaan nämä mukaan tuonne rinkkoihin. Tää 4 kiloa ei ihan riitä viikon vaellukselle, joten tuohon pitäisi lisätä vielä kilon verran ruokaa. Vaikkapa voita ja leipää ja suklaata ja salmiakkia, mitä nyt sitten haluaa kukakin ottaa mukaan. Mutta tässä videossa kumpaankin rinkkaan tulee 5 kiloa ruokaa. Koska tässä on saman ihmisen vaellus kyseessä, niin ruoan määrä on kummassakin sama. No niin, tässä meillä on tämä isompi rinkka pakattuna. Ja tämä on tehty sillä ajatuksella, että otetaan kaikki mukaan mitä halutaan ja painolla ei ole väliä. Ja tässä on lopputulos. 20 kiloa, 140 grammaa. Ei nyt mikään superpainava, mutta painavahko. Mutta sen takia me tehtiin tuo kevyempi rinkka. Katsotaan seuraavaksi, miltä se näyttää, miten painava siitä tuli ja niin poispäin. Tässä on sitten tämä pienempi rinkka pakattuna. Kaikki tavarat on suluttu tuonne sisään ja
ne mahtui sinne ihan hyvin. Tämän painoksi tuli 12 kiloa 250 grammaa. Se on aika kevyen tuntunen ja huomattavasti mukavampi käsitellä kuin tuommoinen 20 kilon rinkka. Mutta me voitaisiin tämä avata ja katsoa vielä, miltä ne näyttää ne tavarat, kun ne ottaa tältä rinkasta pois. Tässä oli muutamia esimerkkejä rinkan kevennyksestä. Kannattaako rinkan kevennys, riippuu tietenkin siitä, mitä haluaa. Monet kevytretkeilyn intoleet tai gramman viilajat pitävät sitä ainoana tapana liikkua. Näin ei tietenkään ole, vaan jokainen voi valita itselleen sopivan tavan liikkua. Itse liikun sekä kevyesti että raskaasti, riippuen minkälaisen reissun olen tekemässä ja minkälaisen kokemuksen haluan itselleni saada. Tässä videossa ei käyty läpi kaikkia reissulle tulevia välineitä. Mukaan tulee luonnollisesti puhelin, lompakko, koti- ja auton avaimet, mahdollisesti varavirtalähde ynnä muuta sellaista. Mutta tässä oli suuntaan antavaa infoa, mistä kaikesta painoa voi säästää. Tämän videon rinkkojen painoksi tuli melkein 8 kiloa. Jos tästä vielä haluaisi painoa tiputtaa, niin helpoin taas tämä vaihtaa pienempään. Tämä on 3 hengen teltta ja jos yksin liikkuu, niin ei ole pakko tämmöistä ottaa mukaan. Ja sieltä tältä pystyy myös tiputtelemaan painoa, niin jos haluaa. Niin. Mutta nyt ei viilattu grammoja, vaan kevennettiin rinkkaa. Ja näillä valinnoilla siitä tuli tämmöinen 12 kiloa ja 250 grammaa.